Kalastajan kanava haastoi Suomen kärkipään jikikalastajat kisaamaan vastakkain täysin tuntemattomille kalavesille. Haasteen saivat Kalle Paavola aisaparinaan Pekko Kanerva sekä Toni Pohjalainen kisakumppaninaan Samu Lepistö. Lisäsimme tähän yhtälöön vielä nuorta ja nälkäistä kalastusosaamista Sipilän Laurin ja Markus Kilven toimesta. Tästä syntyi tuntemattomien kalavesien tulkit. Tervetuloa mukaan seuraan tuntemattomien kalavesien tulkkien kolmatta ja ratkaisevaa jaksoa. Kolmanteen jaksoon lähdetään mielenkiintoisista asetelmista. Tim Reimarin on kärjessä, pojat onnistu ensimmäisellä puolikkaalla erinomaisesti. Saaden 3 ahventa ja 2 kuhaa yhteismitaltaan 173 senttiä. Toisena Team Lawrence. Tonin ja Samun kuhat on niin kovaa valuuttaa yhteismitaltaan 114 senttiä, että takaa kyllä tälle iltapäivän karkeloihin tosi kovat pohjat. Ja kolmantena tulee Team Hummingbird, joka onnistui saamaan 3,28 senttistä ahventa, mutta näiden kavereiden kohdalla edelleenkin mitään ei ole vielä nähty. Ja muistutuksena säännöistä tavoitteena on siis saada mahdollisimman suuret 3 ahventa, 2 kuhaa ja 1 hauki 7 tunnin kisan aikana. Ja nyt kisasta on puolet kulunut ja jäljellä on 3,5 tuntia kalastusaikaa. Mut nyt siirrytään veneisiin. Mitä haasteita tiimillä on ja miten ne taklaavat? Ketkä onnistuu iltapäivällä parhaiten ja ketkä kruunataan päivän päätteeksi tuntemattomien kalavesien tulkeiksi vuonna 2020. Hyvä fiilis ja odottavainen. Ei mikään kauhean helppo tilanne tällä hetkellä, mutta ei se kai ikinä ole. Yleensä jossain kohtaa palkitte, kun jatkaa tätä töitä tekemistä, eikä ala hyppiin, eikä ala koheltaan. Tätä tästä vielä taikinoida. Se on se ensimmäinen paikka, mistä me lähdettiin, niin se on kalapaikka. Ei olisi yhtään näin kylmää, jos tulisi kalaa. Appi. Mitä tapahtui nyt? Hauki ottikin. Otti hauki kissiin. Ota haavi. Ota sitten ykkösellä kyyti. Oi ja irti. Oli hauki tossa ahvenessa. Ottaa vielä. Juu. En tiedä, jos sillä olisi antanut löysää, tiedätkö, että se olisi nielassu vähän sitä ahventa, mutta kyllä toppas kuin sein. Ei se mikään jättiläinen ollut, mutta noi on aika haastavia siis. Muutaman kerran on tullut sillä lailla, että on niin pitänyt loppuun saakka. Nyt se on. Kaapeli tulee apuun. Ai. Mikä poika junttas nyt kiinni? Ai. Lökätin snautseri. Lökätin snautseri. Se sama kala. Voi olla sama kala. On se sama. Tän kokonaan. Haane. Haane kaveri. Onko lintsi? Klintsi. Klintsi, joten on se 6-7. Seppa 10. Seppa 10. Tulee nyt. Seppa 10.
Hyvä. Meinas alkaa pojat jo Humminbirdin veneessä näköjään kangistelee. Pekko valitti jo kylmyyttä, mutta tässä se nähdään kalastuksen riemu. Et yksi kala kyytti, niin saman tien hommaa laulamista ja tanssimista. No, mut pojat sai hieno hauen, 70 senttiä, vaikuttaa kisaan ja tuloksiin jo olennaisesti. Nostaan Team Humminbirdin tulokseen 154 ja hiipimään selkeästi kohti johtavaa Team Reimarinia. Mutta hypätään tästä sitten pikimmittä puhetta kattoon, jos Reimarinin pojat päässyt jo niin sanotusti hauen päälle, eli hajulle siitä, missä hauet järvestä löytyy. Viistolla ajettiin äsken, niin näkyi hauki tossa vasemmalla puolella, ajettiin sen päälle tähän näin. Nyt on kohdallaan. Aha, pelästy. Elikkä siinä näkyy niinku kaikuluotaimessa, tossa menee jiki. Kala on nyt tossa ihan jikin alla. Ei ottanut. Voi vaihtaa jikin väriin. Nyt pitäisi tulla ruutuun. Tulee. Jep. Sieltä. Vähän nätin pikkuha. Haukea odotettiin, mutta kuha tuli, mutta kelepaahan toikin. Ihan nätti kuha. Noniin. Mittalaudalle. Paljon on. 50 senttiä. Menee, että tärähtää. 5,3. Kilpakumppanit kisa-alussa vähän epäili Reimarinin poikien vertikaalijigaustaitoja, mutta tässä tuli aika hieno näyte. Ja komea kisakuha, 53 senttiä. Tosi heille valitettavasti väärä kalalaji, koska haukea nyt oltiin hakemassa, vaan tää vankisti 8 sentillä tiimin johtoon. No, tästä on hyvä jatkaakin sitten Toni ja Samun veneeseen kurkkimaan, että mikä on kavereiden seuraava kohdekala. Että lähdetäänkö sitä hakemaan komeiden kuhien kaveriksi haukea vai onko se ahvenet ensin alta pois teemalla? Täällä ei välttämättä muuten määrällisesti ole paljon haukea. Vaikea sanoa. Joo, ei täällä ainakaan näyttäisi olevan mitään laajoja kaislikkoalueita, missä hauenpoikasten olisi hyvä olla. Syksyllä kun toi vähäinen kasvustokin tuosta lakoo pois, niin toi kuhamäärä kyllä silppuu äkkiä ne haue pois. Mähän sain sen kerran sen 70 kuhan ja 50 hauenpyrstö törtti suusta. Joo, aika raju. Oh. Toni tässä jatkaa luotailua, niin katsotaan vähän sillä välin, mitä tää mun vertsupakki on syönyt. Aika paljon tullut männä vuosina ongittua tällä shiverillä. Tää on tämmönen aika eläväinen jiki. Varsinkin huonolla syönnillä toimii aika kivasti. Sitten tässä on ihan perus 7-tuumainen finssi bunkkerivärissä. Kummassakin taitaa olla 40-grammanen nuppi. Tuossa on sitten pieni tommonen 4-tuumanenkin, että jos on semmonen aika usein, ettei saa ottaa noita välivesikuhia, niin silloin on hyvä olla tuossa käden ulottuvilla tämmönen pienempikin jiki. Elikkä nyt tässä vähän niin kuin mennään tämmöisellä 2 luotaimen taktiikalla. Mennään tässä tämmöistä 5 metrin penkkaa, että siinä on semmoinen 10 metrin monttu ja 4-5 metrin syvyydellä siinä näkyy kuhia hyvin. Nähdään täällä hyvin viistoluotaimessa, niin ne vaaleat täpät täällä, niin hyvin lähellä pohjaa olevia kuhia tuntuu olevana tällä alueella aika hyvin.
Sen verran pientä kuhaa näyttää olevan, että meitä ei tässä vaiheessa ihan hirveästi enää kiinnosta. Tää on ihan hyvä olla tää DSI-näkymäkin tässä tukena. Eli tää erottelee kumminkin. Saattaa 2D-kuvassa olla 2 kuhaa vaikka tosi lähellä toisiaan. Toi DSI-kuva sitten monta kertaa paljastaakin, että siinä ei ole 1 isompi kala, vaan siinä voi olla 2 pienempää kalaa. Eikö tossa ole ihan hyvä kala? Joo, on se ihan ok. Laitaks mä ton isomman kairan? Anna mennä sillä pielenen vaan. Siitä se tulee. Joo. Hyvä. Joo, sehän on hyvä kala. Näki. Nyt on hauki. Voi vitsi, jarrut auki. Se oli tärkeä kala. Ihan musta hauki. 70. On toi yli 70. Voi olla 80. Sinne oli tosi nätisti hotassu, vaikka vastari jäi piippuun, kun oli jarrut auki. Kun käytetään tätä yhtä kolmihaarakoukkua rikauksessa, niin se on aina tosi nätisti kiinni täällä suupielessä. Eli näissä vastuullisissa kisoissa niin kehotan kaikkia yhtä koukkua pitään, että se toinen koukku on sitten aina kiduksissa ja verta vuotaa ja muuta. Niin. Eikö se ole 81? Sitten Hieno kala. niin kuin on tuntunut vaikealta, on mennyt käsikirjoituksen mukaan. 81 hauki, 61 kuha, 53 kuha. Apit puuttuu. Tämä meni sikäli kivasti nytten, että me ei tarvitse enää arpoa, että mitä lajia tässä nyt seuraavaksi kalastettaisiin, vaan me voidaan pistää kaikki panokset nyt siihen ahveneen. No aikaa on ainakin ahvenelle ihan riittävästi, mutta täytyy saada vähän juonesta kiinni nopeasti. Kyllä Tonilla ja Samulla on homma kyllä tällä hetkellä erinomaisesti hallussa. Eli hienot kisakuhat sai nyt kylkeen vielä 81-senttisen hauen. Niin nyt on niin kuin oikeasti pohjat tämän iltapäivän aluksi jo ihan erinomaiset. Nyt apit kortille, niin näitä kavereita ei ihan helpolla tuolta kärjestä enää alas tiputeta. Tilanne on kerta kaikkiaan jännä tällä hetkellä. Siis Team Lowrance on johdossa tuloksella 195 senttiä. 2 komeita kuhaa ja nätti kisahauki kortilla. Enää puuttuu 3 ahventa. Team Reimarini hengittää niskaan 2 kuhalla ja 3 ahvenella ja heiltä puuttuu se hauki. Ja Humminbird nosti 70-senttisellä hauella osakkeitaan olennaisesti. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kaikki 3 kisatiimi on tällä hetkellä 41 sentin sisällä. Jäi, ehkä menee vähän johonkin. Se vähän edempään. Joo. Pikkukuha. Oikein kuha. No. Sem. Onko upgrade? Voisi sentin olla. Ei taida ihan olla. Ei siellä päin. Ei oo. Vahvasti tuntuu olevan pojilla kuha-asetus päällä. No, ei muuta kuin taistelemaan vaan haukea. Katsotaan vähän, että minkälaisia viehevirityksiä sankarit tähän väliin meinaa rakentaa. Tuossa mä laitan tämmösen jigilipan tohon lisäksi vielä tähän jikiin. Tää välillä herättää hauet sieltä, että
jos on pikkusen ujosti, niin saa vähän siihen sitä välkettä lisää, niin saattaa hauki ärsyyntyä siitä. Joo. Päivä lähti ihan hyvin käyntiin, otti kuhat ensin kortille ja ahvenetkin tuli ihan nopeasti vielä, mutta nyt on haukea yritetty kalastaa jo useampi tunti eikä oo tullut oikein. Ei edes kontaktia ollut. Ei minkäänmoista kontaktia vielä. Kyllä kaikennäköisiä paikkoja ollaan kokeiltu ja ollaan kokeiltu vertsua ja matalasta ja penkasta ja pikkukalanseasta. Ei yhtään niinku varmaa niin haukitapahtumaa ollut vielä, että hauki nyt tässä vähän on problema, mutta katsotaan, se saattaa yllättää. Vaihdettiin vähän seutua tai kokonaan niin vähän isompi siirtymä, että jos niin täältä sit soittelis vähän paremmin. Tää on vähän tussia. Tähän oli aikaisemminkin jo pikkusen tussattu, mutta on vähän haalistunut, niin näitä kannattaa niin jos ei ole löydy semmoista oikein väristä jikiä, niin ja vähän haluaa maustaa, niin nämä kyllä toimii välillä ihan älyttömän hyvin. Tämmöiset pienetkin tussaukset, että pikkusen laittaa niin tää on tämmöistä valkosipuli hajusteista tussia ja tommoseen suhteellisen luonnon tai luomuväriin niin laitetaan pikkusen punaista nokkaa, niin siinä saattaa olla se juttu. Nyt mä otan kyllä hauen tosta. Nyt on se fiilis. Tultiin nyt kokeilemaan tämmöstä kaislikon reunaa, jos tästä saisi edes jonkun pienen haue alkuunsa, niin olisi jo ihan hyvä. Ja tämmöstä paikkaa ei olla vielä tänään kokeiltu, että ei olla joo. Ihan matalaa. Se on kiveä ja kaislaa ja vähän lummettakin seassa. Ei Reiskan pojilta kyllä ainakaan yritystä puuttuu. Että alkuun tuli hienosti kuhat ja ahvenet ja nyt hauki tuottaa tuskaa. Mutta vielä on aikaa, niin ei muuta kuin viehettä veteen ja ei tuumaakaan periksi. Mutta mennään kurkkiin vähän mitä Kalle ja Pekko touhuu. Että nyt ollaan jo täysillä kuhan perässä, niin mahtaako sieltä messinkikylkiä olla jo löytynyt? Nyt löydettiin hyvä kuhapaikka, saatiin 2-3 tuommoista 40 kuhaa. Nyt tuli taas pikkukuha, katsotaan jos siitä saatais niitä mittakuhia. Mutta nyt pitää vielä katsoa, Pekko, semmoinen, että katsoo niitä rikkonaisempia kivikoita heittää tuohon kivikkoon. Siis ne voi olla myös tuossa matalemmassa, koska noin on tullut, tuossa on 4,5 metriä suurin piirtein vettä, mistä noin on tullut. Pientä. Siinä on vielä parempia kaloja kyllä. No, kun tulee vaan pientä kuhaa, niin voidaan keskittyä sitten puhumaan hieman kalaruuista. Annetaan Pekon ja Kallen kalaruokanurkkaus päästä ääneen. Siis itse tykkään ainakin, niin kun kala vaan on tuoretta, niin juuri nimenomaan paistaa pannulle. Ja haukikin on kyllä tosi hyvä, kun se ruodottomaksi fileeroo. Niin Pekolla on semmoinen salaresepti kuin Pekon savukala mousse. Ja se on kyllä ihan sairaan hyvä, että
Oliko silloin se kanttarellipeti, kun mä tein sitä? Joo, itse poimittuja kanttarelleja. Ja on pikkusen pieniä, mutta löysikö Kalle väärin? Mä oon 2 kertaa tuohon nyt heittänyt ja aina on lyöty niin kamalasti. Että. Joo, se on se moussa ja sitten ihan perussavusteltuakin tulee kylmä savu ja teithän sä, mikä se oli, mikä sulla oli jonkun verran tulee ei. Mikä se oli, mikä sulla oli viimeksi eväänä siinä termarissa? Se oli se savukuhakeitto. Millä se oli? Hyvä kasti, siis todella hyvä. Se oli aivan upea. Niin, se kätevä, minkä mä termokseen tein. Niin, se mitä sä oot yleensä teet mukaan, kun lähdetään. Ihan punaiseen maitoon liemiä siinä rauhassa hauduttelee. Ja pitää olla vaan tarkkana, ettei se kala niin sitten mene yli siinä. Ja eikö siinä ollut se, että se oli omenapuulla savustettu? Joo, ei, lopetan nyt jo. Nyt pieni ahven tuli siinä kyytipojaksi. Mä otan nyt sitä mittakuhaa. Mutta kyllähän toi nyt tärkein on kumminkin toi Pekon ruokavinkit. Kyllä on pojilla niin huikeeta toi touhu, että ei voi muuta sanoa, mutta tässä nähdään nyt se tärkein pointti, että kilpakalastuksenkaan ei tarvi olla vakavaa. Ja monta kertaa, kun ottaa vähän löysin ranteen, niin tuloskin on parempaa. Mutta hypätään nyt Kalle ja Pekon kokkikerhosta kohti Louransea, joka pohtii vahvasti ahvenen kalastusta ja tuntuu luotto olevan omaan tekemiseen kohtalaisen hyvä. Ja varsinkin eväiden perusteella, koska voitteko kuvitella, Samu syö veneessä banaania. Tuo on tuommoinen umpiperä tuolla. Lähdetäänkö sieltä valuttaa? Ei se kaaleppi täällä oo. Ei oo. No niin, nyt saatiin tosiaan hyvä hauki ja kuhaton kortilla ja lähdettiin ihan perinteisesti ahventa heittää. Mä aloitan heittää ihan lippaa tonne lumpekon reunaan ja Samu rupee vähän vaappua. Hei, siellä on. Onko hauki? Paljonhan näissä on aina pikkuhaukia näissä tämmöisissä lumpekopaikoissa. Vetää täysin samalla lailla kuin ahvenet. Joo, se tuntuu äkkiä 30 ahvenelta. Joo, mä heitän tämmöistä vaappua, että on ollut, tulee vähän niinku haavoittunut kala, kun sitä nyitään ja vähän harjoiteltu sitä nyt tänä kesänä. Mukavaa vaihtelua tällä vaapulakalastaminen tuohon jikikalastukseen. Monenlaista ahvenviehettä tässä kannattaa tarjota, että kyllä sitten jos sieltä vaan aktiivista kalaa löytyy, niin sieltä kiinni ottaa. Lippa on melkein yksi varmimmista indikaattorista tällä kun vesi on vielä lämmintä. Uuden järven tutkiminen on aina vähän tämmöistä, että ihan joka ruudusta ei löydy kaloja. Kato. Nyt taitaa olla kuha. Hehe, sieltä löytyi kuhapesä taas. Joo, mittakuha. Pakko oikein näyttää katsojille, kuinka pieni jiki millä tuli. Ihan ahven paikasta tuli. Ikävä kyllä, kuhat on täynnä. 45 senttiä tasa. Mittapoika. Elikkä tossa on nyt vedessä kaatunut puutua pinnan alla ja siinä on selvästi tuossa tuulen puolen reunalla, niin siinä on ahven parvi, että niin pystyy laskemaan tuosta DSI-kuvasta, niin montako ahventa siinä näkyy. Koitetaan vähän saada siitä, niitä ottaa. Joo. Nyt on kalaki. Onko mitta? Se on mitta. En tiedä, ei vitsi. En tiedä. Anna mä mittaan saman tien, kun mä oon tässä.
No on se muuten 25. On se 25. 26. Jes. Otetaan saman tien kuvat. Kyllä on jännä seurata näitä 3 tiimiä. Toiset löys ahvenet heti alusta, toisille se tuottaa vaikeuksia, toisille tulee haukea, toiset ei saa haukea sitten pyytämälläkään. No mutta Lawrencen tiimi avasi ahvenkortin 26-senttisellä ja vankistaa otettaan kisan kärjessä tällä hetkellä tuloksella 221 senttimetriä. Mutta hypätään seuraavaksi Reimarinin poikien kyytiin ja katsotaan, että joko olisi pikkuhiljaa ruvennut haukea löytymään. Siinä on varmaan isoja ahvenia. Niin, vähän näytti kyllä siltä. Joo. Se yksi oli kyllä hauki, mikä siellä seassa mölys. Ai että. Tänne vähän vasemmalla. Ai. Vitsi kun se äsken olisi naukassu heti kiinni, se oli meillä tosi hyvän kokoinen. En mä tiedä, nähnyt sitä vai? Katsotaan nyt tämmöstä syvän montun vieressä olevaa penkkaa. Koitetaan etsiä vähän niinku haukea ja ahventa. Ja tossakin on tommonen, tuulee täältä pohjoisesta päin. Niin tossa voisi olla, tossa tulee tommonen kärki, niin täällä kärjen penkassa. Sitä lähdetään sitä luotailee. Viistoluotaimella katsotaan, että näkyykö kiviä kummallakaan puolella. Näkee sitten niin sieltä ne kivikot aina kerää hyvin kalaa. Vaikka kartta ei näytä mitään kiviä, mutta sitten sieltä etsitään niitä semmosia piilokivikoita, niin ne on yleensä kovia kalapaikkoja. Nyt löytyy tämmönen, kartassa näyttää 6-7 metriä vettä ja täällä on nyt kivikkoa. Kivikko oikealla ja 3 metriä vettä. Semmonen 20 metrin kivikasa ja siitä lähdetään nyt muutamalla heitolla kokeilemaan, löytyisikö sieltä kohdekaloja. Melkein aina niin, jos on 2 kilpailijaa veneessä, niin toinen heittää pientä jikiä ja toinen vähän isompaa. Ja tässä nyt on 1-2 metriä vettä kivikossa, niin ei välttämättä kyllä tarvitse tuonne pohjaan asti laskea, että niin semmosia ihan minimaalisia toppeja, vaan että se jiki vähän pysähtyy ja niin kelailee koko ajan suhteellisen rauhaksiin. Niin mä tässä vähän niinku haukea yritän saada, niin hauki kyllä sen siitä ottaa, että joko kelaukseen tai sitten just siihen ihan muutaman sadasosan stoppi. Kokeilen vielä tämmöstä pientä crankbitea. Rapalan BX. Koitetaan semmoista, jos se pieni helinä saisi ne aktivoitua näiden kuulien kilinä. Ei ole hauki helpolla kyllä Laurille ja Markukselle tänään, mutta näissä tilanteissa, niin kuin pojistakin näkee, ettei vielä ainakaan hirveätä puristusta ole. Eli se pää kylmänä, se jokainen heitto on niin kuin mahdollisuus saada se elintärkeä kisakala. Mutta
Mutta palataan kundien veneeseen vähän myöhemmin. Nyt on aika laskea Pekko ja Kalle ääneen. Mennään katsoa, onko nyt kalaruokavinkkeistä siirrytty itse kaloihin. Sen verran on kumminkin noita kuhia noissa kivikoissakin. Jossain kivikossa luulisi olevan kyllä mittakuhoakin. Että. Ihan niin kuin late olisi tullut tuohon noin tieksä heitteen, niin kuin se aina käynyt tuossa. Eikö se ole? Joo, nyt meillä on kalastus. Me kalastaa heittojikaamalla tämmöistä suhkot syvän veden kivikoita. Eli tästä pyritään ettiin kovia pohjia. Lähinnä tällä viistonäkymällä haetaan sitä kalaa. Tuo näkyy kepsillä sitten kulkujäljet, missä me ollaan kuljettu. Eli etitään ensinnä reagoidaan heti kun nähdään kova pohja ja sitten katsotaan minkä tyyppinen profiili siinä kivikossa on, että miellyttääkö se meitä. Ja sitten kun me ajetaan sitä kivikkoa ympäri, niin sitten ruvetaan enemmän käyttämään tätä DI-näkymää ja 2D-näkymää, mikä on sitten meidän veneen alta tulevaa kuvaa. Nyt huomaa, että tuossa on noita kaloja, mitkä on tuossa kivikon päällä. Melkein sanoisin, että siinä on kuhiluksia. Me ei varmaan hirveän paljon kamalan kauaksi mennäkään. Me heitetään tästä takaviistoon toi paikka, niin kokeillaan saataisiko miten sitä aikaiseksi. Oli hyvä tälli, mutta munasi. Violetti se 2,5 tuumainen. Tää on eri kala. Se oli kuha. Nyt otti heti kun lähti sitä kivestä irti, niin otti ahave. Ota mitta nyt. Mittakuha on oltava. Mä otan tois. Hyvä Igori. Mä sanoin sulle. Hyvä Igori. Eikö mä oon sanonut, että mä otan sen siis? Mutta mä otan. Oli sitä puhe. Tulihan se sieltä. 47. Kyllä täytyy. Ei kato, menee 50. Menee 52. Meneekö 52 huitteelle? Kyllä. Jos ei tosta saada toista mittakuhoa, niin mä sanon ihan rehellisesti, sitten mä ihmettelen tätä koko homma. Mä oon töpännyt siinä jo. Paraneeko? Mistä paranee? Tää on vaan isommat romut. Isompaa romua. Mä en kyllä tiedä, mutta mikä tää oikein on? Ei kai vaan porstua. Ei, mutta on eikä lahana vaan tos. Ei, kun kiila se on. Minkä jikin sä laitoit sinne? Alas nyt, ettei se... Ei se kato parantunut. Jikiä laitoin 70. Mä kattelin sun tärppiäs, niin riittääkö? On se mittakuha. On. Helposti.
Suotiin jo kortti täyteen hirveellä sakalla. Eiköhän siellä joka kerta. Tässä nähdään koko kilpakalastuksen syvin olemus. Pieni hetki, 2 mittakuhaa kyytiin, kärkipaikka kisassa ja lappu täynnä. Mutta riittääkö tää? Reilu tunti kisa-aikaa jäljellä ja nyt on hyvä siirtyä Lawrencen veneeseen. Kundit tuntuu saavan kaikkea muuta kuin kohdekalaa. On kuhaa, on pientä haukea, on pientä ahventa, mutta tuntiin mahtuu vielä monta mittakalaa, jos vaan ne löytyy. Onko se kuha? Taitaa olla, mutta jos on ahveni, niin on tosi jees. Kupyyppenihän se. Sulla on se kuhapesä siinä. Otti vähän ylempää tosta. Mittakuha. Hienoja kaloja, mutta ei tee mitään. Kaksi, 3. Ei auta. Mones se oli sitä pesästä? 4. vai 5? Taisi olla 5. Tää ei kyllä ole mitta. Tää on 41 senttiä. On mittaappi kireessä. 2, 4 ja 3 tulee. Nyt on taas appi kiinni. Onko mitta? Nyt on lähellä. Nyt on lähellä. Ei taida olla. Kaksi 4. Me muuten tarvitaan ne apit, että mehän hävitään muuten, vaikka meillä olisi minkälaiset kuhat. Mm? 24-senttinen ahve jo kyllä pikkasen kohtalon ivaa, mutta ei se auta. Kilpailu on tiukka ja nyt kun viimeinen tunti alkaa, enää ei kauheasti mitään äkkinäisiä toimenpiteitä voi tehdä. Se on nyt pelkkää suorittamista. Ja Team Hummingbirdin ainoana kortti täynnä tuloksella 251 pitää kärkipaikkaa. Team Lawrence hengittää niskaan tuloksella 221. Jos vähän spekuloidaan, niin se 221 ei tarvitse kuin 1 30-senttisen ahvenen ja ollaan rinnalla. Ja jos saadaan 2 mittakalaa, niin mennään vielä kirkkaasti ohi. Eikä unohdeta Team Reimarinia. Laurilla ja Markuksella puuttuu edelleen ainoastaan 1 hauki ja 70-senttisellä hauella ollaan piikissä. Huikea viimeinen tunti tulossa. Ui. Seurasi äsken ihan hieno ahven tuohon veneen viereen. 35 sentin luokkaa tuli vaapun perässä, mutta ei ottanut kiinni. Vaihdetaan jikiin, kokeillaan. Ihan mulla hienojakin ahvenia. Ainakin muutama hyvän kuuloinen tällikin tuli siinä, mutta ei pysynyt.
Niin kuha. Katos, pikku kuha. Alkaa Laurilla ja Markuksella ole vähän juttu tiukassa, että keskittyminen tapissa ja yritetään sitä haukea niin tosissaan kuin pystytään. Mutta mennään käymään kisaa johtavan Team Hummingbirdin veneessä katsomassa, että mitä herrat tekee nyt. Yritetäänkö parantaa kuhaa, ahventa vai haukea vai mikä on meininki? Meillä on, meillä on 40 minuuttia periaatteessa aikaa. Pekko pistee tuossa noita vehkeitä vähän. Mä heitän tämän paikan vietästä näin ja sitten mennään kokeilemaan vähän tuohon vielä, jos sattuisi, että osuisi parempi kala kohdallensa. Niin. On, mutta ei riitä. Mitta on lähellä, mutta ei riitä. Sanoisin tän 4. No, älä sano. Kato tuossa. Eli 7. Kato tuossa iso niinku pikku. Loppuko tää pelleily nyt heti ja ruvetaan heittää? Ei se oo. Sentti tulisi lisää. Totta kai me se kuvataan. Otetaan kuva siitä sitten. Miltä Pekko haisee toi välläri? Minkä näköisiä ne on? Saisiko niitä sitä napsutteltu? Kokeilemallahan sen tietää. Meillä oli puoli tuntia nyt aikaa ja tässä kumminkin näkyy tämmöisiä selkeästi vähän parempia kaloja tässä välivedessä aina siellä täällä. Aika liikkeessä ne tuntuu olevan, eli me kokeillaan nyt tämmöistä täsmävertikaalijikausta tästä. Tää on aina semmonen juttu, että se kala on välillä aika kovassa liikkeessä ja tosi nirso voi olla tiettyinä hetkinä, se ikkuna voi olla tosi pieni, kun se kala napsauttaa, mutta mahdollisuus on saada juuri niitä selkeästi parempia kaloja sitten, millä voi mahdollisesti sitä kisakorttia sitten parantaa. Nyt Pekolla on tuossa juuri alla vähän parempi kala, se liikkuu koko ajan. Tää on aika nopeeta hommaa, sitten se meni nyt siirtyi meidän vasemmalle puolelle se kala pikkusen. Ei siellä enää Kallenkan veneessä hirveästi juttuu tuu, alkaa ole herra keskittyneenä. Lajikin on vaihtunut täsmäkalastukseen ja yritetään löytää välivedestä vähän parempaa, mutta joka tapauksessa sentti tuli kortille lisää ja se sentti saattaa olla tosissaan ratkaiseva. Mutta mennään kattoo Lawrencen venettä, mahtaako jo mitta-ahvenia löytyy. Puoli tuntia tasan jäljellä. Kalle peruuttelee tuo. Peruuttelee. Joo, se on ruvennut vertsuttelee. Taitaakin olla kortti täynnä ja se siellä jo vertsuttelee. Juu. Joo, pistä vaan. Tässä on heti elämää. Ootko sinä oikeassa, että kyllä me tästä helpommin saadaan kala kuin tuolta uutta paikkaa etsimällä? Sepä se. On niin vähän aikaa etsiä se uusi paikka tuo. No joo, käytännössä ei kyllä mitään. Yhdenkin sais vielä, niin tekisi ihmeitä. Tekis nasueinaria. Kuha on. Otteko välläristä? Ei kun pohjasta. Nätti on. 50 varmaan. On tää melkoinen mesta kyllä. Mitä taas piruuttaa? 4,9. Katos luotaimeen. Onko apia?
Kuhia varmaan. Ei ne mitään kuhia kuin iso ahve. Siinä on lisääkin niitä vielä. Aika tärkeä kala. Mm-hmm. Tää on 30. 15 minuuttia jäljellä. Team Lowrance ottaa 30-senttisen ahvenen ja nostaa tuloksensa 251 senttiin. Ja se ei silti riitä vielä kisan johtoon, sillä kuten näin meni juuri muutama minuuttia aiemmin, Team Hummingbird paransi tulostaan komealla kuhalla 252 senttiin. Kilpailu aikaa jäljellä noin 10 minuuttia ja kärkitiimien ero on enää vain sentti. Ja mitä tekee Team Reimarin? Tuleeko Lauri ja Markus vielä ohi? Eli jätkät nyt se hauki kyytiin. Oli taas. Ei, oli kivessä. Kivessäkin. Päivän viimeinen saalis vielä. Takas kasvamaan. Niin. Jodi, päivä on ohitte. Haukee tänään ei nyt tullut, ei tullut yhtään kontaktiakaan edes haukee. Monta paikkaa yritettiin syvää ja kivikkoa ja penkkaa ja kaislaa ja täsmää. Muutaman kerran päästiin pudottaan ihan tosi hienolle hauelle, mutta ei ollut syöntihalukkuutta. Että Aina se hauen pitäisi olla niin varma ja se helpoin kala, niin ei se ihan aina ole. Että kyllä sekin vaikealle päälle saattaa, tai vaikealla päällä saattaa olla. Että niin. Ei ole aina ihan automaattisekään, vaikka sanotaan, että niitähän tulee vaikka kun avaimia heittäisi, mutta On se tiukassa kyllä hauki välillä, ei voi muuta sanoa. Mutta loistavaa tekemistä Team Reimarine tässä kilpailussa. Tänään pronssisia. Oisitte voinut vielä 2-3 minuuttia onkin, kun muilla on vielä vieheet vedessä, mutta kaverit seiftas rantaan ajoissa. Mutta mennään kattoo Hummingbirdin venettä, löytyykö täsmäkaloja. Kova siellä ainakin on yritys. Ja nyt katsotaan tässä, meillä on vielä 10-15 minuuttia aikaa tässä kattoo, että josko joku kala saatais tuohon niin kuin onkin systeemiin. Niin, siinä on ihan ok kala nyt koko ajan sillai suhkot lähellä meitä. Tää on aikamoista taiteilua tämän veneen kanssa. Ja nyt se tuli tuohon melkein suoraan alle se kala. Nyt se on tuossa meidän alla, katsotaan miten se sanoo. Tulee aika mukavasti. Noin. Yes. Tässä tarvii olla haavimiehenkin valppaana, kun se tulee, eli se on 55 senttiä. Aivan käsittämätön loppu tähän kilpailuun. 9 senttiä lisää Team Hummingbirdille kuhaan, nyt tulos 261 senttiä. Mutta enää on yksi kysymys, viimeisten minuuttien jännitys. Pystyykö Team Lowrance saamaan viimeisen ahvenen tai tekee jotain muuta mullistavaa? Tästä nyt vielä löydettiin
ihan loppupetreillä ihan hyvän näköinen paikka. Siinä näkyy jonkin verran ihan hyvän kokoista ahventa ja 3 ahventa täytyy saada. Ja yhtä tässä vielä huutas tuohon kortille. Kato. Tää on varmaan kufyffeni. Appi. Kortti täyteen. Yes! Sieltä se tuli kuin ohjuspohja. Kyllä ahisti. Hieno palaki. Oi vitsi. Tiedätkö kuinka hyvää toi tekee, kun on se mielettömän painostava tunne ja sit kun sä saat sen. Älä muuta saa. Kato. 3-2. Pönö. Sieltä tuli 32-senttinen ahven ihan kalkkiviivoilla. Ja se tällä kertaa vie tämän kisan voiton. Ei muuta kuin valtavasti onnea tuntemattomien kalavesien tulkit Team Lowrance. Mikä kisa. Paljon jäi vielä aikaa. Ei paljon jää. 10 minuuttia. 10 minuuttia. Parannetaanko vielä? Että on hyvä fiilis. Älä, ihan uskomaton. Nyt pystyy taas hengittämään sentään. Jännä nähdä mitä muilla on. Tosi mielenkiintoinen kutkuttava tilanne. Meillä on kuitenkin ihan täydellinen onnistuminen, että jos jäädään jalkoihin, niin täytyy sanoa, että on kyllä kovan luokan miehiä. Ja onhan noin. Mä lopetin siihen tämän päivän. Se oli siinä. Kiitoksia. Meni kyllä kiireessä. Herran jestas. Ja niin vaan siinä kävi, että Team Lowrance kaivoi 7 minuuttia ennen loppua komeen 32-senttisen ahvenen, jolla ohittivat Team Hummingbirdin. Tuntemattomien kalavesien tulkkien 2020 tulokset ovat siis nyt selvillä. Ja teidän seuraajien lisäksi myös kisajat ovat olleet tähän asti pimennossa niiden osalta. Sillä kilpailupäivän päätteeksi nautimme rannassa herkullisen savumuikkukeiton ja lähdimme hymyillen kohti kotia tulosten ollessa täydessä pimennossa. Eli meillä on ilo esitellä tuntemattomien kalavesien tulkit vuosimallia 2020 on Team Lowrance Toni Pohjalainen ja Samu Lepistö komealla yhteistuloksella 283 senttimetriä. Tutuiltakin paikoilta tällainen tulos olisi kova, saati sitten tuntemattomalta järveltä. Ja tätä kannattaa seuraajat hyvät ihan vaikka itse kokeilla omilla kalavesillä. Toiseksi kisassa komealla 261 senttimetrin tuloksella tuli Team Hummingbird, Kalle Paavola ja Pekko Kanerva. Ja kolmanneksi tuloksella 181 senttiä Team Reimarin Lauri Sipilä ja Markus Kilpi, jotka harmittavasti jäivät ilman haukea. Reilulla metrisellä kaverit ois olleet piikissä. Toivomme todella, että tämä sarja on antanut teille seuraajille uusia näkökulmia, vinkkejä ja kokeiltavia juttuja myös omaan kalastukseen. Suurkiitos kisaajille, yhteistyökumppaneille ja ennen kaikkea teille rakkaat seuraajat. Mut nyt on aika juhlistaa tuntemattomien kalavesien tulkkeja 2020. Onneksi olkoon Toni ja Samu. Pysykää kanavalla, sillä tuntemattomien kalavesien tulkit hiljenevät, mutta vain hetkeksi. Moi!